Seuraavaksi ennätysyritys, jota on odotettu. Vapaa sukellus on laji, jossa pulikoidaan veden alla ilman happilaitteita ja ilman räpylöitä. Tervetuloa Mikko Pöntinen ja Jon-Erik Ekström. Mikko ja Jon-Erik, teillä on aika erikoinen laji, vapaa sukellus. Kyllä. Kertokas vähän, mistä on kysymys. Niin, siinä sukelletaan kai pituutta. Tai siinä sukelletaan monella eri tavalla, mutta pituutta on nyt tää laji, mitä niin tämä, mitä nyt tässä tehdään kohta, niin on pituutta, mutta siinä voi myös, mä joskus TV:stä nähnyt, että mennään köyttä pitkin, mennään myös niinku syvälle. Kyllä, ja aikaa. Ei mitään apuvälineitä ei siis saa käyttää, ei räpylöitä, ei happipulloja. Joo, että tää nyt on laji, että ilman räpylöitä, sit on erikseen räpylöiden kanssa. Okei, mutta tässä ei. Ei oo, tässä ei. Mutta saaks mitään uimahousuja saa käyttää, vai jätte sitten nakuna? Joo, uimahousuja, ja sitten meillä on märkäpuvutkin ja sitten on... Ai se märkäpuku saa olla? Joo, saa olla märkäpuku ja sitten käytetään vielä painoja, ettei tulla korkkina pintaan. Tää oli mulle ihan uutta. Kertokaa vähän siitä, miksi pitää painot olla? Jos pitää keuhkot täytyä lähteä sukeltaan, niin siinä on nosta aika kova. Että niin sit tulee saman tien niin tulee pintaan, että se on painot sen takia, että pystyy liukuu pidempään ja rentoutuu paremmin siinä sukelluksen aikana. Ja nyt paitsi, että kun sitten sukelletaan, niin pintaan tulo on myös niin taidelaji sinänsä, että ei sitten heti pyörry, kun tulee pintaan, kun oli 100 metriä sukeltanut, niin siinäkin pitäisi olla voimissaan ja näyttää kaverille, että kaikki on kunnossa. Ja... Joo, että ilman muuta tajunnan menetys johtaa heti niin kuin suorituksen hylkäämiseen ja siinä on kaikki... Ei kannata pyörtyä. Ei kannata pyörtyä, joo. Joo, ei todellakaan. Tosiaankin. Että... Veden alla ei kannata pyörtyä. Ei, joo, se ei ole hirveän suositeltavaa kenellekään. No, nämä ohjeet mielessä, niin Mikko Pöntinen ja Jon-Erik Ekström, onnea matkaa. Kiitos. Kiitos.